Morjens ja terveisiä Merikarvialta. Postilaatikkoon kolahti uusin erälehti. Ja tässä erälehdessä on nyt testattu Suomessa myynnissä olevat perhokalastussetit. Tämmöiset valmiit setit. Ja meidän iloksi Eumerin tosi easy perhokalastussetti on valittu erälehden testivoittajaksi. Ja nyt katsotaan hei, mitä täällä lehdessä kerrotaan, miksi meidän setti on paras. Täällä tosiaan oli 8 erilaista perhokalastussettiä. Ja hyvää asiaa meidän setistä on, että Eumerin tosi easy perhokalastussetti on helppo heittonen. Tässä on pätevä kela hyvällä jarrulla, kookas jarrun säädin, helppo siitä sitten kiristää, ja kolmevärinen siima, jotta heittäjä sitten näkee, että missä heittosiima ja juoksusiima vaihtaa väriä, niin helpompi hahmottaa. Ja sitten tässä on jokaisesta setistä kerrottu myös huonoa, ja Eumerin tosi easy setin kohdalla ei ole mitään huonoa kerrottavaa. Täällä on pelkkä viiva. Ja kyllä tuli hyvä mieli. Tässä testissä oli eri hintaluokkaisia perhokalastussettejä. Oli tosi halpoja ja vähän kalliimpia. Yleensä kun puhutaan perhokalastushommista, niin halvin setti, niin sillä ei voi saada parasta. Mutta testin jälkeen kallein setti ei ole aina paras. Me ei oltu halvin, me ei oltu kallein, mutta me oltiin paras. Ja hei, lähdetään nyt käymään läpi, mitä kaikkea sä saat tämän setin sisältä. Ja mihin siitä oikeasti on. Pysy mukana. Eumerin tosi easy setti sai alkunsa siitä, kun me on järjestetty vuosikausia perhokalastuskursseja. Ja perhokalastuskurssille on tullut ihan aloittelija tai jonkun aikaa kalastanut ja ne on halunnut hyvät välineet helposti. Niin me haluttiin tehdä tää setti, jossa meet nykypäivänä ostaa polkupyörää. Harva ostaa rungon renkaat ja jarrut erikseen. Se ostetaan yhtenä pakettina. Niin samaa logiikkaa me käytetään näissä kalavehkeissä. Sen pitää olla helppo. Kynnys lähteä kalaa pitää olla matala. Siispä, meillä on kalastusoppaat tämän rakentanut. Tässä on niinku vapa-aihio. 100% hiilikuitua, äärettömän kevyt, joustava, laadukas. Täällä on laadukkaat vaparenkaat, että siima kulkee tosi hyvin läpi. Me on haluttu tänne laittaa kela, mikä on kestävä. Täällä on tosiaan tää iso jarruruuvi, mistä on sitten helppo säätää jarrua kireemmälle. Tää kela pysyy näillä tupla kiinnittimillä tosi hyvin paikalla. Ei tarvi pelätä, että se tippuu kesken leikin. Ja sitten tän setin kruunaa äärettömän hyvä Skandi 85 perhosiima. Kelluva perhosiima, jolla pystyt heittää helppoja, pitkiä heittoja, lyhkäisiä heittoja, kalastaa pintaperholla, uppoperholla ja siima on kaiken A ja O, vaikka sulla olisi 1000 euron vapa, 1000 euron kela, mutta jos siimonan pyykkinaru, homma ei toimi. Nyt saat 200 eurolla setin, missä on täydellinen heittosiima ja heitot onnistuu. Jos sä oot aloittelija, helppo aloittaa, mutta susta ei tule koskaan niin hyvää tai taitavaa, että sä voit sanoa, että no, ei tää setti kyllä mulle riitä. Riittää. Susta ei tule koskaan niin hyvä heittäjä, että ominaisuudet tästä katoo. Mutta 200 pääset liikenteeseen. Tää kokonaisuus kulkee tämmöisessä kovassa putkessa. Ei tarvi ottaa kelaa erikseen irti. Se on helppo laittaa vavanosat ja pakettiin tänne. Ja täällä myös kelalla olevassa siimassa, niin täällä on peruke valmiina. Sun ei tarvi sitoa, kun tää perho lähtee heittelemään. Ja ahti antaa sen nautinnon täydellisyyden, jos sä satut saamaan kalan siiman päähän. Ja pikkuhiljaa tästä tulee sun unelmalaji. Kireitä siimoja ja oikein mukavia kalastushetkiä Eumerin tosi easy perhokalastussetin kanssa.